Kaikille sopiva koulu on meille arkea. Tasa-arvoinen paikka kaikille. Iloista, tekemisen meininkiä. Trygghet, glädje och samhörighet. Sellainen koulu, jonka kaikki kokevat omakseen. On tärkeä siksi, että se luo sitä tasa-arvoa ja se lähtee ihan täältä jo sitten ihan pienistä ihmisistä liikkeelle, että miten he suhtautuu toisiinsa aikuisina. Mä saan apua oikeastaan kaikilta opettajilta aina kun mä pyydän. Useimmat opettajat kiertelee koko ajan luokassa, että tarviiko apua. Eskariohjaajilta saadaan apua ja sit opettajalta. Minä olen auttanut eskarilainen. Se ei tiennyt mitä sen pitää tehdä, eli mä autin sen. Parasta on kaverit ja niin voi tehdä asioita yhdessä eikä tarvi yksin. Kaikille sopiva esiopetus ja koulu. Förskola och skola för alla. Paikka, jonne kaikki lapset ovat tervetulleita juuri sellaisena kuin he ovat. Tämä on inklusiivista esiopetusta ja perusopetusta. Mutta mitä se käytännössä tarkoittaa? Oppilaan kannalta se on tosi tärkeää, että se oppilaan identiteetti muodostuu niin, että hän kokee kuuluvansa siihen suureen ryhmään, eikä niin, että oppilas sijoitettaisiin johonkin pieneen erityisryhmään ja sitten oppilas alkaisi ajattelemaan, että no, tämä on sitten hänen paikkansa tässä yhteiskunnassa. Et idea on se, että kaikki erilaiset ihmiset ja erilaiset oppilaat niin on osa sitä suurempaa kokonaisuutta. Vi försöker liksom göra klassrummet och lärmiljön och skolan till en sån plats där alla är välkomna oberoende av vilka speciella behov barnen har. Lapset saa olla täällä koulussa ja me aikuiset muutamme toimintatapojamme ja koulun rakenteita ja ryhmittelyjä ja muuta niin, että me pystytään täällä tarjoamaan sille oppilaalle tuki, minkä se tarvitsee. Miten annatte jokaiselle lapselle juuri sitä tukea, mitä hän tarvitsee? Meillä on 3 laaja-alaista erityisopettajaa, 3 suomi toisena kielenä opettajaa ja 3 resurssiopettajaa. Aina luokkatasolla suunnitellaan se, että miten se tuki jaetaan, että ne oppilaat, jotka sitä tarvitsee, niin saa sen oikean tuen. Mä uskon, että jokaisella oppilaalla on olemassa oma vahvuutensa ja oma semmoinen supervoimansa ja me otetaan mielellä ja ilolla kaikki semmoiset vastaan ja me pyritään hyödyntämään heidän omia vahvuuksiaan sitten täällä koulussa ihan tavallisessa arjessa. Joku voi olla tosi taitava liikunnassa ja hän saattaa sitten päästä esiintymään. Meillä on talentteja olemassa tai talent-esityksiä, missä tulee esimerkiksi 1., 2. ja eskarit ja koko koulu pääsee esittämään jotain mieleisiä juttuja ja muut pääsee katsomaan ja nauttimaan sitä esityksestä. Oppilas voi saada paljon tukea myös ihan luokkakavereiltaan. Et sen takia se on hyvä aina sijoittaa näitä oppilaita niin, että siinä ryhmässä, missä lasketaan, niin on eritasoisia oppijoita. Oppilaiden erilaiset vahvuudet pääsee niin kuin paremmin esille. Et vahvemmat oppilaat voi oppia siinä enemmän, kun he auttaa näitä toisia oppijoita ja sitten nämä toisenlaiset oppijat taas saa paljon vertaistukea sitten näiltä muilta oppilailta. Me eriytetään sekä ylöspäin että alaspäin. Eli luokassa saatetaan työskennellä monella tapaa saman tunnin aikana. Eli osa oppilaista saattaa tehdä jotain ryhmässä, osa tekee yksin, osa opettajan ohjauksessa. Alla har ju olika behov och alla har en olika nivå på sin läsinlärning och så. Så vi använder väldigt mycket bilder och bildstöd. Och har vi skriven text så är det med versaler för att såväl förskolan som ettorna ska förstå det. Vissa elever tycker väldigt mycket om att rita och skapa. Och många elever tycker sen om mest att lyssna och bara ta del. Och då får de göra det. Och vissa behöver röra på sig väldigt mycket så då måste man också sätta in rörelsemoment i våra lärstunder. Och sen när det finns flera vuxna så betyder det att varje barn får mera vuxen närvaro. Och det här är bra för alla barn. De barn som har behov av extra stöd men också för de andra barnen som vill ha mera uppmärksamhet och så här än vad en lärare till exempel i en klass med 22-25 elever har möjlighet att ge barnen. Minkälaisen opinpolun haluatte lapsille rakentaa? Mä toivoisin, että jokaisen lapsen opinpolku olisi mahdollisimman turvallinen, että he kokisivat olonsa hyväksi ihan alusta loppuun asti ja helpotetaan vähän semmoisia nivelvaiheita niin kuin eskarista 1-luokalle siirtymisessä tai sitten 6-7, että niin kuin tänäänkin huomattiin, niin nämä 2-luokkalaiset ottaa tosi lämpimästi nämä eskarit semmoisen niin kuin omaan huomaansa ja ohjeistaa ja kannustaa heitä ja musta olisi ihanaa, että kun he tulee tänne näin, niin se ilmapiiri on valmiiksi olemassa. Isommat näyttää hyvää esimerkkiä pienemmille. Mitt främsta mål är det att barnen ska känna glädje i det när de får börja skolan för att de vet redan hur det känns att vara i skolan, hur det känns att vara i ett klassrum, hur det känns att vara och jobba med de här äldre barnen. Och att det finns en trygghet i det hela som de har fått under det här året som gör att det känns jättebra att börja skolan. Miten yhteisopettajuus toimii teidän koulussanne?
Samarbete med skolan tycker jag som förskollärare har medfört det att jag vet bättre vad som förväntas av mina barn när de går i ettan. Jag ser vad första klassarna håller på med. Då kan jag förbereda mina barn redan. Vi kan lära oss vissa saker som jag vet att det kommer att vara bra för dem att kunna det här när de går i första klass. Yhteisopettajuudessa on tärkeää myös se, että me pystytään jakamaan asioita sen työpariopettajan kanssa, tukemaan toisiamme, miettimään yhdessä ratkaisuja erilaisiin pulmiin. Ja se on mukavaa ja se voimaannuttaa, kun voidaan tehdä yhdessä. En skola för alla. Kaikille sopiva koulu. Jag ska snart börja i ettan och det känns jätteroligt.